Heippa tiralla, se olisi Tupeke jo täällä ihan itse ja mitä Keke tekee? Keke tekee hallissa ja mulla on täällä kun pitäisi siivota ja vähän maalailla ja tollain, niin siinä on mennyt käpykarporaattori. Eli siinä on joku kaatunut ja mennyt ja aika pieni terävä siihen näkyy tosta, mikä siihen on mennyt sitten. Pitäisi siivota se ja korjata, siis mä purkaan sen ja sitten alan laittaa siihen, tehdään siihen palanen ja sitten leikellään ja tollain. Tervetulemasta mukaan, näet mitä tapahtuu. Mulla on tommonen palanen, mä vähän kavennan palaa, piirrän sitten kun on se pala, mä pistän sen tuohon päälle, piirrän kuvan ja vedän tällä sitten siihen sopivat soirot, niin mä joudun kerää tuohon kammat ja mennä pötköttelee tuohon, että mä pääsen ja kokeillaan jollain tyyliä takas sitten pyörätuoli. Mut mä revin tuohon taravat, niin katsotaan kun päästiin tähän makaan, niin mä vaihan teidät toiseen kepakkoon, niin näette vähän paremmin. Noin, nyt kun ollaan tässä, niin katsotaan eka mitä tää on syönyt. Syönyt tää seinä. Murenaahan täällä on ihan hulluna. Noin. On täällä kosteussulkuukin ja muuta, niin katsotaan vähän mittaa tosta. Kuinka pitkä siitä eka pitää saada. Se olisi 24 ja 20. Katsotaan paljon tää on leveä. Tää on 25, mutta sitten, no se olisi siinä ja katsotaan vielä 20 vaikka rapia, niin jaha. Vedetään tosta inan, niin käytetään suoraa kulmaa. Kohta mä näytän, mä en oo mikään ammattilainen näissä hommissa. Mä oon tämmönen takapihan tuunari ja tykkään mälävätä ja tehdä asioita eri lailla. No, sieltä tuli rakas vaimonikin. Niin nyt mä laitan tän tähän päälle. Vedän sitten tussilla siitä. Terve rakka. No hei. Tuliko sä kattoo missä se vammainen? Tulin kattoo, että se oli hengissä. No täällähän minä pötköttelen. Haluatko sä osallistua tähän? Sano vaan. Ja mä teen. Väärään taas tussilla. Kato näin rakas veinaan tehdä. Että asen tähän täällä, no tossa on tää on tosi selvää kun puhun tää suussa. Noin, että mä sitten vedän tuolla. Mä en vedä yhtään mitään. Tällä vedän sitten nämä reijät tässä, niin mä laitan teidät pauselle siksi aikaa. No niin, mä leikkasin siitä irti ja katsotaan noin. Kun siinä on niinku kosteussulkona, niin mä sitä pyrin, etten ole vaurioittanut. Huomaa, että se on täältä asti murtunut. Meidän kannattaa katsoa se kunnolla sitten. Ja tämähän olisi tarkoitus, mitenkä päin tää nyt tähän menee. Niin tohon sitten, mutta pitää vähän vehkeitä putsata vielä illalla. Sitten niin mä oon nähnyt, että ne on vetänyt vähän näitä reunoja tällä, nämä ammattimiehet joku. Mä en tiedä onko tää nyt oikea tapa, mutta vai ei, mutta
sit saa ton pakkelinkaan paremmin, mutta joku ei käytä, joku käyttää näin. Niin. En mä tiedä millä työkalulla, mutta mä nyt teen tällä ja sit saa paremmin ton pakkelin siihen reunaan. Niin reunaa ja katsotaan kohta lisää. No niin, ja nyt mä meinaan suunnitella, että mä laitan tän. Tästä yritän saada tän menee tänne, että mä saan sen noin. Nyt mä vedän sen ruuveilla kiinni tohon. Siinä on tausta. No, se meni oikein syvälle. Se on vähän murtunut siitä. Okei, vedän toisen tohon ja eihän tähän jatkuvaa painetta pitäisi kuulua. Tuntuu. Se vähän täältäkin ottanut itseään, mutta nyt se pitäisi olla sillain, että meikäläinen saa tän levyn tohon kiinni, että tietenkin jos nätimmin tekisi aina, niin sais, mutta onko se sitten näin päin, mitä sen piirissä. Kuulostaa aina hyvältä, eikö kuulosta? Mutta tässä on syy, minkä takia mä en ole mikään rakentaja. Hitto, kun nämä asennot on niin hankala ja selkää sattuu minkä kerkeen. Mutta mä pistän näitäkin. Nyt mä muurasin siihen sitä tavaraa ja sit kun se kuivuu, sitten voi vetää pikkasen vielä ja hiosta sillä kevyesti, niin on se nyt parempi, ei sieltä paista päivä läpi. Ja tää pyörätuolissa istuu ja vetää tossa pari hommaa ja tossakin sitten, niin vähän antaa santapaperia siihen ja tollainen, mutta kyllä se siitä. Näin, tällainen se Keijo tekee. Huolto pelaa meidän tallissa. Rouvaa ottaa, kun Keijo pääsi jo ylös. Iiapilla nostettiin. Joo, mulla olisi tässä ovessakin tämmönen reikä. Mä annoin vähän sille santapaperia ja sit tässä 2 reikää. Mä tällä kevyesti vedän, niin lähtee ainakin mitä siinä on kaikessa rasvaa sun muuta pölyä. Niin noin vedän siitä ja sitten vaan läpin siihen pakkelia. Joo, se ensimmäinen purkki, niin se oli vähän ujosteli sen takia, kun mä kuulin rouvalta, että se on semmonen vuosikerta, että on vähän vanhaa. Toi menee varmaan vähän jouhiin. Joo. Pakkeli. Tää ei ujostele niin se on siitä mukava kuitenkin kavereiden kesken tässä olla. Noin, niin se siitä sitä rupeaa enempää hieroa. Katsotaan kun se kuivuu. Ai niin, tuossa reikä. Hehe. Katsotaan vähän tuohon. Mitenkäs me saadaan siihen sopivasti köntti. Noin. Vähän tohon ja sitten noin. Että tuli hyvä. Kyllä on komiata. Nyt enää tää liipata tyhjyksi. Muuten hyvä, mutta yksikään mennyt siihen reikään. Joo, no saa ainakin tän. Oho. Meni tosi hyvin ja tää kuulostaa aina hyvältä. Rakentaa, niin sanoo aina oho, niin silloin tietää, että silloin on asian ytimessä. Mutta kiitoksia
olit mukana. Vähän oli pitkäveteinen filmi, mutta tämmöistä Keke puuhailee. Saa muutaman tunnin tehtyä ja sitten se on se sykli 3 päivää ja ei pääse sängystä ylös. Niin. Sitten mä laittelen näitä videoita aina semmoittena päivänä. Niin ei mitään muuta kuin muistakaa pitää itsestänne ja toisestanne erittäin hyvää huolta. #ei kiusta. Moikka moi!